äärimmäisen loistava tervehdys. Puhutaan tällä videolla siitä, että minkälaisia asioita mä oon oppinut, kun on haastatellut yli 30 yrittäjää saavutuspodcastin puolella. Nämä asiat ja vinkit ei liity pelkästään yrittäjiin tai yrittäjyydestä haaveileviin, vaan näitä vinkkejä ja ajatuksia pystyy hyödyntämään missä elämäntilanteessa tahansa, joten mennään suoraan asiaan. Ensimmäinen asia. Seuraa omaa intohimoa tai kiinnostuksen kohteita ja ei hätää, vaikka sulla ei olisi vielä tällä hetkellä sellaista tarkkaa intohimon asiaa, mitä sä haluaisit tehdä. Nimittäin kaikesta pystyy tekemään intohimon ja se tulee jossain vaiheessa eteen, kun etsii tarpeeksi. Intohimo ja mielenkiinnon kohteita kannattaa seurata sen takia, että ne merkitsee sulle jotain ja sä mielelläs käytät aikaa niiden parissa. Ja jos esimerkiksi onnistut tekemään harrastuksesta ammatin, edes osan sitä, niin todennäköisesti ei tarvitse tulevaisuudessa miettiä niin paljon kysymystä, että haluanko mä oikeasti tehdä tätä, vaan sä teet sitä todella mielelläs. Kaikista paras tilannehan on se, että sä tekisit tätä asiaa muutenkin, vaikka sulle ei maksettaisi mitään. Ja nyt tilanne on se, että sulle maksetaan siitä, että sä harrastat tai teet jotain asiaa, johon sä intohimoisesti uskot. Sillä on sulle tosi paljon merkitystä. Siihen kun pääset oman intohimon kautta, niin se on todellakin voittava kaava. Aina ei tarvi olla selkeää suuntaa, että mitä haluat tehdä, mutta se on tärkeintä, että alat rakentamaan polkua siihen suuntaan, minne haluat mennä. On se sitten ihan mikä tahansa pienikin asia, mistä sä oot kiinnostunut, niin pidä siitä kiinni. Rakenna pala palalta siitä vahvempi osa sinua, esimerkiksi sivutoimisen yrittäjyyden kautta, jos sä oot tällä hetkellä päivätöissä. Ja jossain vaiheessa se polku, jota sä oot lähtenyt rakentamaan pikkuhiljaa pala palalta, edes ensin tietämättä, että mihin se johtaa, vaan puhtaasti mielenkiinnon pohjalta esimerkiksi, niin se alkaa tuomaan sun elämään tosi arvokkaita asioita, jos sä vaan jaksat panostaa siihen. Seuraava kohta on sellainen, minkä mä haluan, että jokainen ymmärtää, koska sitä on nostettu tosi paljon esille ja se kuuluu näin. Sillä ei ole mitään väliä, mistä sä oot kotoisin. Mä oon esimerkiksi pieneltä paikkakunnalta Mäntyharjulta, siellä on noin 6000 ihmistä ja suuri osa ihmistä ei koskaan voisi kuvitella asuvansa siellä. Joel on kotoisin Tuupovaarasta, siellä on ehkä alle 1000 ihmistä tällä hetkellä Susirajalta Joensuun takaa ja mitä mies on saanut aikaan, niin se on aika hienoa. Matias on jostain Pohjanmaalta, moni on Lapista ja tosi suuri osa on alun perin joltain pieneltä paikkakunnalta ja ponnistanut sitten suurempien kaupunkien tietoisuuden täällä Suomen maassa. Ja se todellakin on mahdollista ja sillä ei todellakaan ole mitään väliä, että mistä sä oot kotoisin, jos sä haluut mennä johonkin, niin ota siitä kiinni ja mene. Olen valmis tekemään töitä. Mä en ole kuullut kenenkään sanovan, että katuisi sitä, että on valvonut pitkiä öitä, tehden sitä, mitä rakastaa, vaikkakin unen kustannuksella. En todellakaan sano nyt tässä vaiheessa sitä, että uni ei olisi tärkeää, se todellakin on. Mutta kaikki, minä mukaan lukien, on tehnyt pitkiä työpäiviä tai työöitä sen asian eteen, josta välittää. Kukaan ei ole koskaan sanonut, että vaihtaisi sen ajan pois. Energiaa ja aikaa löytyy aina, vaikka se energia pitäisi välillä ottaa purkista, niin mä en ole kertaakaan kuullut kenenkään sanoneen sitä, että vaihtaisi niitä nukkumattomia öitä, minkä on nähnyt sen oman intohimon eteen liittyen omaan yrittäjyystaipaleeseensa. Esimerkiksi itsekin olen nähnyt tosi paljon nukkumattomia öitä, pitkään valvottuja öitä sen intohimon suhteen, ihan täyspäiväisen työn ohella. Kuvitellaan, että työpäivä loppuu 4:00, niin mä oon painanut 2:00 vielä niitä omia yrittäjyyshommia siinä ohella, että se joskus toteutuisi se mun yrittäjyysunelma, että voisin vaihtaa tämän työn tohon toiseen, mitä mä rakastan paljon enemmän. Ja mä oon kuullut näitä tarinoita niin paljon. Tullaan siihen, että yrittäjänä
ja elämässä pitää olla rohkea. Sun pitää ottaa ja sietää riskejä. Tietysti kannattaa poimia ne harkituimmat riskit siellä ja miettiä loppuun asti, että voiko tätä riskiä pikkusen pienentää tai madaltaa tai välttää kokonaan. Mutta aina se ei ole mahdollista ja sun pitää vaan yksinkertaisesti olla rohkea, ottaa se riski, toivoa parasta. Ja joskus sun pitää vaan olla oikeassa paikassa, oikeaan aikaan ja tartuttava siihen mahdollisuuteen, mikä eteen tulee. Esimerkkinä tämän hetken maailmantilanne. Jotkut bisnesvainoset on tarttunut hengityssuojaimiin, tehnyt siitä miljoona bisneksen, vaikka niistä ei välttämättä olekaan ollut mitään hyötyä, mutta markkinoinnin kautta oot saanut myytyä eteenpäin ja tehnyt hyvät hillot sillä. Joten aina kannattaa pitää korvat ja silmät auki ja olla valmiina tarttumaan siihen tilaisuuteen, mikä eteen saattaa tulla, koska koskaan ei tiedä, että milloin se hetki on, kun on sun aika loistaa. Seuraava pointti on tärkeä. Älä kuuntele heitä, jotka puhuu susta pahaa tai toivoo sun epäonnistuvan, koska niitä ihmisiä löytyy aina. Suomi on joka tapauksessa hyvä maa yrittää, vaikka hyvinvointivaltio takaa mahdollisuuden kaikille menestyä ja korkea koulutustaso jossain määrin poissulkee sitä, ettei haluta kokeilla yrittäjyyttä, koska nähdään siinä riskejä, mutta tämä on hyvä paikka yrittää ja valtiokin ottaa parhaassa tapauksessa susta kopin, jos tuut kovaa alas. Ikävä kyllä toisaalta tilanne on myös sellainen, että täällä ollaan silleen yleistettynä, moni puhuu siitä, että hyvin kateellista kansaa, esimerkiksi naapuri on 100 € valmis maksamaan siitä, että sä et saa sitä 80 € siitä sun omasta yrityksestä. Ja sit siihen on varmasti moni yrittäjä törmännyt, ikävä kyllä, mutta heitä ei pidä kuunnella, siis näitä naapureita. Jos mahdollista, vaihda naapureita, äläkä koskaan enää ole yhteydessä heihin, koska toi ei todellakaan ole mitään mallitoimintaa. Uskalla siis yrittää ja älä kuuntele heitä, jotka sanoo, että sä tuut epäonnistumaan ja älä tee noin ja tosta ei tuu yhtään mitään. Viimeisenä 2 tärkeintä kohtaa ja ensimmäinen on se, että ole oma itses. Se tekee elämästä niin paljon helpompaa, kun olet aito sinä ja teet just sitä, mitä haluatkin tehdä ja pystyt nauttimaan myös siitä, kun ei tarvi esittää yhtään mitään. Viimeinen asia ja oikeastaan ensimmäinen on se, että meidän pitää olla valmiita oppimaan. Meidän pitää olla valmiita kehittämään itseämme, koska siitä matkasta ei tule todennäköisesti helppo. Mitään ei anneta ilmaisiksi ja me tullaan kohtaamaan niitä ylä- ja alamäkiä. Saatetaan törmätä seinään ja tulee sattumaan taloudellisesti, henkisesti ja ehkä fyysisestikin. Mutta meidän pitää olla valmiita ottamaan se vastaan, ottamaan siitä oppia ja kehittämään itseämme, että me ollaan valmiimpia huomista varten. Ja sitten viimein, kun saavutat sen tavoitteen, mitä se ikinä onkaan, niin muista nauttia, muista juhlistaa, tee siitä hetki, jonka muistat aina ja johon voit palata sitten myöhemmin. Tsing tsing elämälle. Ei se ole helppoa eikä sen kuulukaan olla. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukku, heitä kommentti alle, minkälaisia ajatuksia tämä video herätti. Ja jos et ole kuunnellut saavutuspodcastia, niin kaikki linkit löytyy kuvauksesta. Ja nämä kaikki ajatukset, mitä sanoin tälle videolle ääneen, niin on poimittu saavutuspodcastin haastattelujen rivien välistä. Toivottavasti sait uusia ajatuksia näistä opeista, vinkkeistä. Kiitos jälleen kerran äärettömästi seurasta ja kaikkea hyvää.